Tosta. Hop, hop. Nyt vähän liikettä kinttuihin. Tai mä tuun paukuttaa raippaa teidän taakke. Nando. Ei. Noniin, siinä alkaa olla oikeeta meininkiä. Vielä vähän. Hyvä, että se on... Kato nyt kun se alkaa olla vähän, niin se ottaa jopa tollasen siihen. Se ei vaan kompura siitä yli, vaan se varo, ettei se tiputa.